Yksi, kaksi, aja. Lähtö tapahtuu ja se hyväksytään. Parhaiten paluuta liikkeelle yksi Monsteri Punk. Monsteri Punk lähtee paluuta ylhäisessä yksinäisyydessään. Sitä seuraa numero 2. RR Muistotar kolmantena numero 4. Tähteys. Neljäntenä numero 3. Megahertsitä. Ja viidentenä tulee numero 6. Hissun 5. Johdossa edelleen hyvällä tyylillä numero 1 Monsteri Punk. Sen jälkeen joukot ovat tasaisesti jonossa. Tullaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Monsteri Punk on ottanut joukot komentoon paluuta lähtiessään 20 metrin eteen. Ja 37.0 on ensimmäinen 500 metriä. 37 vauhdilla on lähdetty Vilomiksi lähdössä liikkeelle. Tali kurviin ensimmäisen kerran ja edelleenkin numero 1 Monsteri Punk pitää joukkoa komennossaan. Rattailla Kalevi Punkki. Ja tuumaa sitten numero 6 hylätty pitkä laukka. Numero 6 Hissun 5 hylätty pitkä laukka. 1000 metrin väliaika tullaan ottamaan myös numero 1 Monsteri Punkin toimesta. Ja kilometri mennään aikaan 34.0. Monsteri Punkin rinnalla on numero 2 RR Muistotar, sisällä numero 4 Tähteys, sen ulkopuolella numero 3 Megahertsitä. Tämä joukko on nyt ottanut eroa muihin. Hyvin on lähtenyt myös numero 9 Ekosa. Se kiihyttää nyt takasuoralla huomattavasti muita kovemmin ja saman tien heittää toiseen pari ulos. Eli johdossa edelleen Monsteri Punk. Se saa nyt kovasti painetta rinnalta numeroita 2 RR Muistotar. 5 kärki on laukkaa numero 1 Monsteri Punk, kun 29.0 oli väli 500 metriä. Siellä on vasta sisäradalla 1 Monsteri Punk laukkaa. Pääsee väistämään sisäkaistalle 2 RR Muistotar ja numero 9 Ikosen ovat nyt sitten voittokamppailussa. Ja tullaan loppusuoralle. Vieremänä paikallisrallien Vilomiksi lähtö. Rallien viimeinen lähtö on valmis alkamaan loppusuoran osalta. Ja komeasti heittää vauhtia pykälä numero 9. Ekosan. Se ottaa nyt jo mitan eroa ja hyvin lopettaa sen rinnalla. Ja haastaa numero 3. Se on Megahertsitä, mutta ei ole mitään. Puutun tie numero 9.